Konst och kultur är en väsentlig del av vår vardag. Konst skiljer oss från andra djur. Nukkuminen, syötävän hankkiminen, viestintä ovat asioita, joissa emme paljonkaan eroa muista elollisista. Tarve saada elämäämme sisältöä, tarve luoda ja tarve saada elämyksiä ovat vahvasti inhimillisiä. Millaiseksi elämämme muuttuisi, jos televisiot sammuisivat, kirjastot katoaisivat, yhtään laulua ei olisi olemassa, yhtään kuvaa ei olisi nähtävänämme ja vain tietokoneet suunnittelisivat rakennettua ympäristöämme. Taiteesta on tullut saavutettu etumme, jonka arvoa emme aina edes tunnista. Kyse on paljon muustakin kuin siitä, että näemme kauniita asioita ja viihdymme vapaa-ajalla. Kyllä, ilman taidetta voi toki elää. Voihan ihminen elää ilman vettäkin hetken. Kysymys kuuluukin, millaista elämää eläisimme ilman taidetta? Ihmiskunnan historia todistaa, että taide on perustarpeemme. Ensimmäiset piirrokset, ensimmäiset tarinat, ensimmäiset laulut luotiin tuhansia vuosia sitten. Tarvitsemme taidetta kuvaamaan tunteitamme, välittämään ylisukupolvisia viestejä, antamaan sisältöä elämäämme. Taide ja kulttuuri ovat välttämättömiä elämälle, kiinteä osa perusoikeuksiamme, elävä perintömme, osa paikallisidentiteettiämme. Taide ja kulttuuri tekevät minuista meitä. Suhde taiteeseen ei voi olla platoninen. Rettil, maat, trygghet, hem, utbildning, konst, kultur. Inte bara någonstans, inte bara till hands, utan tillgängligt. Konst har ett egenvärde, men också mer. Konst har en inverkan på ekonomi, hemort, livskvalitet, välfärd, dödsstund. Konst, inte att synas utan att se. Modiga beslut. ...65 vuotta sitten YK:n ihmisoikeusjulistus synnytti vahvan taiteilijaliikkeen. Taiteen keinoin ja kansainvälisesti tämä taiteilijaliike lähensi kansoja keskenään ja nosti esiin globaaleja epäkohtia. Taiteilijoilla on selkeästi kyky tehdä näkyväksi, kuuluvaksi ja koettavaksi asioita, jotka muuten saattaisivat jäädä meiltä muilta kokematta ja näkemättä. Taiteen arvostus näkyy muun muassa siinä,
miten taiteen ja taiteilijoiden kustannuksella haetaan irtopisteitä politiikan tantereilta. Tähän asti jokainen sivistysvaltio on tunnustanut taiteen arvon tukemalla ammattimaista taiteilijuutta. Miksi Suomi ja suomalaiset ovat kääntyneet yhtä sivistyksemme kulmakiveä vastaan? Miksi on muodikasta vaatia leikkauksia taiteen tukiin, potkia taiteilijoita ulos taiteen tekemisen arjesta? Taiteilijat ovat jo alkaneet perätä äänekkäästi oikeuksiaan, muistuttamaan meitä kansalaisia ja päättäjiä siitä, että joka miehen ja joka naisen oikeuksiemme kuuluvat saatavat ja saavutettavat taidepalvelut. Tarvitsemme eläviä taiteilijoita perustarpeidemme tyydyttäjiksi, koska meidänkin aikamme ajatukset ansaitsevat säilyä seuraavien sukupolvien tiedoksi. Sillä jokainen päivä on taidepäivä.